Ratak on kyllä tehnyt todella upean laukaisukoneiston, koska tämän asentaminen on todella helppo, onnistuu kaikilta ja sitten laukaisuvastuksen säätökin onnistuu kaikilta. Minäpä näytän. Eli tossa on 2 Torx 5 ruuvia tossa kylässä ja mukana seuraavalla työkalulla lähdetään sitten niin kuin tavallaan ajamaan noita akselitappeja ulos sieltä tähän malliin. Tavallaan ajamaan noita akselitappeja ulos sieltä tähän malliin. Eli tältä puolelta tuli ulos jo ton verran ja sitten takaisinpäin. Tältä puolelta tuli kääntää, niin sen saa sisään, niin katsotaan tosta. Tarkentuuko? Eli noi asentuu paikoille aina itsestään ja sitten vastaavasti vastapäivään kääntämällä saatiin takaisin niin sisään. Eli tähän ei vaadita mitään erikoisosaamista ja erikoistyötä, vaan tietää mitä tekee sisään. Kaikista nerokkain osa tässä on tää laukaisuvastuksen säätö, eli siellä on esiasetuksena, niin kun, jos näkyy tuossa kuvassa, niin tuo niin korkea tappi ylhäällä on 1 kilo, ja sitten kun tuo tappi saadaan tänne alemmas, niin se on 1,5 kiloa. 1 kilo. Niin. Eli sen säätö tapahtuu seuraavasti. Otetaan tolleen tuohon alemmas, niin se on 1,5 kiloa. Vasaraa pidetään vähän niin kuin vastaan, ettei lasketa sitä lyömään missään tapauksessa. Niin näin saattaa parempaa kameraa. Ja sitten tuolla on tällainen Torx 5 ruuvi tuolla disconnectorissa, niin sitä alaspäin painamalla ja 45 astetta kääntämällä saadaan valittua toi laukaisuvastus, eli nyt siellä on 1,5 kiloa. Ja nyt sitten kun asentuu työkalu sinne, käännetään taas ja 45 astetta kääntämällä 1 pykälä sitä laukaisuvastus, eli nyt siellä on 1,5 kiloa. Saadaan sitten nousemaan se ylös sieltä takaisin. Eli laukaisuvastuksen säätö on paljon helpompi tehdä aseessa laukaisuvastuksen tässä käsissä, mutta on niin kuin todella fiksu systeemi tää ja hinta on kuitenkin vain yli 4 rahaa. Tää on paras laukaisu ikinä, mitä mä oon niin asennettavuuden kannalta ja muutenkin nähnyt. Laatu on todellakin kohdallaan tässä. Kannattaa tutustua ja harkita, että jos päivittää laukaisukoneista, tarkaisiko sitten tämmöistä.